toimitusjohtaja Laitinen täällä opistoblogia kuvaamassa. Valta vaihtui ja uusi aikakausi alkaa. Tässä näemme reippaat opistolaiset loman jälkeen laulamassa voimallisesti. Iisa Oikarinen, kielet ja kulttuuri. Sara Kanniainen Musalta. Ja me ollaan kaksoset. On tosi hyviä fiiliksillä, vähän jännitti tulla tänne. Joo. Oikeasti varmaan enemmän kuin ekana päivänä opistossa. Lyydia Jöös Musa. Mennään katsomaan, miltä näyttää aulassa ensimmäisenä opistopäivänä. Me ollaan 3/5 opiston ilonoitten edustuksesta. Ja me tultiin tänään takas lomalta. Joo. Mikä meno? Ihan hullu. Erittäin. Mikäs meno täällä? Aivan hullu. Mitä täällä? Yhtä hullu. Hyvältä näyttää. Täällä on sekalenttispelit menossa ja täällä on yhtä hyvä fiilis. No niin, nyt ollaankin jännän äärellä. Täällä on meillä iltahetki alkamassa. Täällä olen haastattelemassa. Olen Lukas Varis. Minä olen Eerit Oljama. Lasse Viljakan. Lemmä. Mä en kysynyt. No on oikeesti, on kaunit nimet. Kuka Anto? Äiti ja iskä. Äiti ja iskä. Tässä on kotitalouden opiskelijat ahkerasti tekemässä tämmöisiä tiivistelmiä kestävistä ruokavalinnoista. Veera, mitä sä oot tehnyt tällä tunnilla? Mä oon etsinyt netistä tietoa. Mitä te teette köksällä? No leivotaan ja just käytännön töitä ja sitten teoriaa on aika harvoin, mutta joskus. Musalaisilla tässä välitunti. Mitä meillä on Minttu seuraavaksi? Päästään opiskelemaan ihanaa virsitietoa. Thank you.
kynsien naput. Ollila, puhaltaa mikki. Joo, me ollaan nyt tässä kävelemässä tonne kirjastoon. Milla, miten menee? Se on itse asiassa ihan hyvin, paitsi vähän nuhassa, koska oli eilen kivää. Joo, tää on niinku... Tää on sitten kotitalouslinjan perustoiminta. Lähdään kirjastoon. Ei ikinä ennen ole käyty missään kirjastossa ihan oikeesti. Meillä on tosi hyvä linja. Niin, paras linja. Tamu. Tänään me ollaan kotitalousryhmän kanssa kirjastossa ja ollaan ruokamatkalla maailmalle. Eli siis jokaisen ryhmän pitää tutustua jonkun maan ruokakulttuuriin ja tehdä siitä ateriakokonaisuus. Nyt päivystäjän. No, mitä päivystäjän hommiin kuuluu? Huolehtia siitä, että opiskelijat on täällä rauhallisesti ja mukavasti ja turvallista elättää. Ja menee aikaisin nukkumaan. Mitä, että? Kaikki menee. Kiitos. Nukkumaan. Jos nukkuu aulassa, niin sit käy tälle. Okko, miksi sä istuit Ollin päälle? Pehmeä naama. Miksi sulla on kamera? Koska mä kuvaan. Milloin sä oot pessyt lakanat viimeksi? En muista, mutta laitoin periodin alussa puhtaat. Tuossa äsken leikittiin illanparia ja nyt aletaan... Oli leffa. Nyt aletaan lukemaan kirjaa. Oho, salipi meni, joka tarkoittaa, että seuraavan klippin. Oho, no niin. Tässä Verna miettii, mitä pukisi ylleen 28.1. järjestettäviin myyjäisiin Nurmijärvellä tai Lahdessa. Hyvä aika. Mitä kello on? Mitä mä tekisin jo? Kello on puoli, on yli puoli. Mikä aika? Nukkumaan meno aika. Sano, että kämppiin. Kämppiin heti kaikki. Kämppiin. Kiltisti nyt. No, eli tänään me ollaan tekemässä Köksän tunnilla tämmösiä marenkitikkareita myyjäisiin. Onko kiva olla Köksänope? On ihan huippuhomma. Tosi mukava. No niin, mitäs meillä on tänään täällä ruuaksi? Tänään herkutellaan hampurilaisia. Tässä näemme oikeaoppisen käsien pesuun tavan, jota kaikki opistolaiset noudattaa. Tiskis on nättiä, mutta tiedätkö mitä? Mun tiskikaveri seisoo sun vieressä jonossa. Se menee ainakin puoli tuntia vielä syödä. Me ollaan tosiaan pitämässä kioskia täällä just ennen tota keskustelua, jes. Tulin tänään kioskille ostamaan seuratikkaria, mutta täällä on vain mustia bonbon-tikkareita. Olen hyvin pettynyt. Sieltä ryöpsähtää niin iso kasa poikia, etten kerkeä edes hänen nimen luetella. Ja illan päätähti. Päätähti. Erto kukka.
istumaan. Ja vieras, illan vieras, Jämsästä suoraan tullut, kotiseudun kasvatti. 2 KPL. Vaihdamme paikkaa, jos olet ollut joskus vuoden karkkilapossa. Tänään me ollaan tekemässä matikkaa. Eka me tehtiin tai selvitettiin murhamysteereitä ja nyt me pelataan russut ja poliisipeliä. Anna. Tässä on Isla. Me ostettiin kioskista purkat. Tuossa eilen yöllä Antsa ja Paleko siellä, vaan Antsa ja Emil vähän innostui Hyrsylässä ja lopputuloksena on tämä, että puolet opistopojista on nutipäitä. Elma Eskola, minne matka? Hissiin. Vessaan. Pistä tänne.
Marvola. Mikä haaste meillä on? Meillä on Einon kanssa semmoinen haaste, että kumpi istuu pidempään ja nyt ollaan istuttu suunnilleen 6 tuntia. Aatu, mitä mieltä olet tästä haasteesta? Tiput niin nopeeta. Aika epäreilu haaste, kun mun piti mennä jääkiekkoon. Älä valehtele. Oppimatsuma. Ketä te ootte? Mä oon Veera Kankkonen. Mä oon Veera Kankkonen myös. Mäkin oon Veera Kankkonen. Mä oon Veera Kankkonen. Kuka sä oot? Okei, Veera Kankkonen. Kuka huijaa? No, tässä esitellään opiston salainen paikka, jonka vain opistolaiset tietää, eli tästä mennään ruokalan ohi kentän suoraan kulmin vasemmalle, mennään suoraan eteenpäin ja päästään tänne. Mä oon täällä tiskissä. Kaikilla opistolaisilla on täällä vuorolla 4 päivää. Ja me tiskataan kaikki nämä keittiön jutut. Viljami, laita käsi näin. Laita käsi näin. Tää on kipukynnystesti. Ilme värähti, mulla ei. Mä olin näin. Niin. Täällä lähtötunnelmissa, no ei vielä lähtötunnelmissa, mutta viimeistä päivää vietetään. Okei. Tää katsotaan toimitusjohtaja Kaitinen kuvaa uutta kontenttia faneille.